Käyinpäs YouTubessa. Kylläpäs hän hämmästyy kun tulen kylään. Hei, tilataanko tuo YouTube-kanava? Se riippuu siitä paljonko se tilaus maksaa. Mitä sinä tarkoitat? No sitä tilausta, että paljonko maksaa tilata se kanava ja onko... Sinä olet niin senili jo 30-vuotiaana. En ole seniili, ajatus on pöyristyttävä, loukkasit tunteitani, joten lähden tästä takaisin kotiin. Voi perhana, miksei tämä uusi Wartburgi käynnisty, hei ukko, viittiks tulla työntään?